Päätti kumminkin lähteä toista puolta jokeen. Onkohan tämä turkulainen tilanne? Nyt me Syväri yli mentiin ja pätkä. Siellä oli yksi semmonen asuu Porvoossa jossakin Lauri taas kuvissa. Lauri oikein linssiludes. Jossakin saaressa jopa semmonen perintökartta. Ensimmäinen lehmä. Toki tässä on sitten, onko kaksikin lehmää? No niin. Me ollaan ensimmäiset lehmät. Ei me olla nähty kun me ei olla nähty kun nautoja tähän. Tämä oli hyvin lyhyt tämä laukka. Joo, ei me. Niin, se oli Lauri viimeksi kun sä hyppäsit. Eikä varman auttaa. Kaksi miestä kaulakkaa ja umpikäsissä. Tästäkin, oho, tämä jäi päälle vielä. Tässä on tyypillinen kuva, siellä on betonisokkeli ja sitten on pantu pari hirsikertaa ja sitten on tommonen komia mökki. Niin, ollaan nyt Vepsäläiskylässä ja täällä meille tarjotaan ainakin saijua ja... Niin, tässä olisi laittaa porukan kuva semmoinen. Otetaanko videollekin? Joo, porukan kuva. Ja nyt Vepsäläismuseo on melkein talossa. Talo on 200 vuotta vanha. Aina tämä talo seisoo tässä paikalla. Rakensi tämän talon Ivan Melkin ja nyt me saamme tämä on Melkin talo. Tämä talo on kauniin ja suurin Soutjärvellä. Paljon vuotta tässä talossa asui suuri Melkin perhe. Nyt jo 18 vuotta tässä talossa on museo. Ja tervetuloa, me katsomme 4 saalia, kun asuvat vepsälaiset ennen 100 vuotta sitten, mitä he voivat tehdä itse käsillä. Nyt vielä me katsomme kuinka tämä näyttely oli paljon vuotta pienin talossa. Ja kun minä sanon 18 vuotta museo on Melkinin talossa. Hän keräsi vanhoja esineitä Karjalassa ja vielä oli Vologin Jällingradin alueella. No, enempi on kerännyt Karjalassa. Vepsänmaalla tässä Jaanisen rannalla. Nyt museossa on 8 000 esineitä. 8 000 esineitä. 2 vai 8? 8 Vielä ikkunoiden te näette verkot punaiset, että vepsälaiset sanovat, punainen väri ei antoi tulla pahan tänne. Että terveydessä kaikki olivat kaasuvat talossa. Ja vielä voi katsoa, mitä vepsälaiset voivat tehdä itse käsillä. Savista, tuohesta, puusta. Ja tämä on 2 sokeriaista, voitte tehdä. Vepsälaiset naiset voitte tehdä ennen 100 vuotta sitten. Kasvattivat pellavan lyhde ja kaikki voi se oikein hyvä muokata. Ja suuret tämä esineitä muokata pellavan te näette vajalla. Joo, eli hän ei asu Oulussa. No niin, joo. No niin, Kuinka kauan olit Oulussa? no niin. Ei ihan oikeasti, kuinka kauan olit Oulussa? Joo. Joo. Kyllä. Joo, eli te olette nyt sitten niin kuin, sinä oletko sä naimisissa tämän kanssa? Ei. Tämä on sisko.
Niin, tässä ollaan Kirovin aukiolla ja Kirovin patsas ja tää oli muistaakseni Kirovin teatteri. Niin, unohtin sanoa, että Petroskoiha on kaupungin nimi ja tästä Kirovin patsaastahan kun sanotaan, että kun sitä tutkailee vähän toiselta suunnalta, niin mahdollisesti näkyy pikkusen outoja. No, kylläpä se näin on. Sinä kun haluaisit leikkiä, otankin. Tuli tämmönen seuralainen. Kato. Minua on ihastunut tämä koira. No niin. No niin. Lähestymme Äänisen aaltoja ja tässä vasemmalla on semmonen patsas ja tuskin sitä kukaan tältä selkäpuolelta tunnistaa, mutta jopa kohta menen tuonne etupuolelle, niin kumminkin Suomen ystävä. Niin. Nyt me vielä tarkennamme tähän ja no Otto Villehän se siinä. Kyllä. Maisu lähtee kohta tuonne Kisiin saarelle ja laiva lähtee tuolta nokalta. Ja me eletään lauantai päivä. Tuolla on nuo vaan. Nyt ollaan tässä Äänisen rannalla yhä ja hieno paikka tämä ranta kyllä.